sosiaalinen media puheviestinnässä. Kyllä, heti ensimmäiseen aiheeseen. Puheviestinnän tutkijat ovat huolestuneita vähentyneestä kasvokkain tapahtuvasta keskustelusta. Perinteiset puheviestinnän taidot ovat rappeutuneet nykyään älylaitteiden seurauksena. Katsotaanpa kuvamateriaalia. Internetissä et voi koskaan tietää, kuka ruudun toisella puolella on. Tietoomme on tullut yllättävän paljon nettihuijauksia. Muun muassa pedofiilit ovat siirtyneet jo internettiin. Korrekti kielenkäyttö tulee muistaa myös viestittäessä sähköisesti työnantajan tai muun arvohenkilön kanssa. Katsotaan millaisen viesti se meidän uusi harjoittelija laittoi. No onkohan toi nyt ihan sopiva tänne? No, toisaalta on sillä vielä sitä koeaikaa jäljellä. Kannattaa harkita tarkkaan, millaisia kuvia jakaa itsestään internetissä. Tuleva työnantajasi tai anoppisi saattavat törmätä niihin. Eikö? Joissakin tapauksissa tietokone pettää ja käyttäjän hermot voivat olla koetuksella. Meillä on nyt vieraana 3 opiskelijaa Savonlinnan kampukselta. Tervetuloa. Tervetuloa. Kiitos. Miten te hyödynnätte sosiaalista mediaa? Se on edullinen ja sillä on helppo hakea tietoa eri asioista, esimerkiksi avoimista työpaikoista. Ja se on ajasta ja paikasta riippumaton. Aivan. Missä tilanteissa sitten käytätte sosiaalista mediaa? No ihan tavallisesti arjessa ystävien kanssa yhteydenpidossa ja silloin käytetään tätä kauempanakin asuvien ystävien kanssa yhteyttä. Ja opiskelussa käytetään yllättävän paljon sosiaalista mediaa hyödyksi. Millaisissa tilanteissa sosiaalinen media tulee esille opiskelussa? No varsinkin ryhmätöissä, että aikataulujen sopiminen on tosi helppoa sosiaalisen median avulla. Joo. Kiitoksia teille. Kiitos. Tässä kaikki tällä kertaa. Me näemme taas ensi viikolla. Näkemiin. Hei hei!